No niin, tänään Heikki keittiö on jo siirtynyt tänne parempiin tiloihin, tänne leikkihuoneeseen. Tässäpä tämmönen pieni panoraama-zoomi siitä. Juhu. Elikkä tänään meillä on työ alla tämmönen Behringerin P2030A Truth aktiivinen monitori kaiutin. Tää on ihan näppärä vehje. Tuommoinen se on takaa. Tää on tämmönen kenellekin kopio itse asiassa. Vähän käännän No, tää on toimii nyt lähinnä semmosena stereoiden referenssikaiuttimena. Nää on tuttavalta lainassa. Siinä tuossa yksi päivä sitten päätti sinisen savun nostaa ilmaan ja ei kai siinä sitten. Sinisen savun lähde löytyy tuolta jännitepuolen kondensaattorista 3300 mikrofaradia 50 volttia konkka. Lämmön kesto on 105 astetta. Ja näin. Siinä on jarruraitaakin jo vähän. Jeps, no. Kaiuttimen vahvistin piiri sisäitsee siis täällä. Se on koteloitu tämmöiseen peltiastiin. Tässä on ihan nätti tää jäähytyssysteemi. Ehkä sais toi grilli olla isompi. Täällä on XLR liitin ja linjaliitin, niin nää on ihan piirilevyllä laitettu ja toi on kolmipinninen, ihan balansoitu. On niinku Y-splitteri. Täällä on muuntaja, käämi siinä. Ja tuolta tulee virtakytkin. Ja tuolla on sitten maadotus tonne runkoon. Jähityslevyt on tuolla. Tää jähytysosasto kyllä minun mielestä olla niin kuin parempi. Ihan siis siili mennä tosta läpi. Mutta tää piirilevy tosiaan, tää vahvistin piiri tulee kiinni näihin alumiinilevyihin. Siellä on piitahna välissä, siellä on myös jähytys toi muovi. Tuommoinen. Itse en näitä piitahnoja oikein tykkää käyttää. Käytän Arctic Silverin 5 hopeatahanaa. Laitetaan sitä sitten noihin. No aika hyvin lähtee topsipuikulla ja ipaspreilla veke toi vanha. Että. Sitten tuolla on noita potentiometrien säätöaukkoja tuolla. Tässähän oli täällä nämä potentiometrit. Periaatteessa jos tässä nyt haluaisi hifistellä, niin olisi sama vaihtaa nämä kaikki heikkovirtapuolinkin kondensaattorit, mutta tällä hetkellä ollaan, tällä hetkellä ollaan nyt semmosessa tilanteessa, että if it's not broken, don't fix it. Eli vaihdetaan noin 2. Tää on ehjä, tää on rikki. Ja sitten me vaihdetaan tosta toisesta kanssa. Ja tilalle mä oon hankkinut nyt Farnellilta. Tää oli Panasonicin HD-seriesin konkkia. Nää oli 3,5 € kipale. Että jos se vaikka vähentäisi vielä vähän kohinaakin sitten siitä alkuperäisestä. En oo kyllä mitannut sitä kohinaa, että minkä verran sieltä tulee, mutta sillä on niinku malli ja vahva perstuntuma. Sitten säädetään toi pannaan se tohon 3 hunttiin vähän alle. Jes, ei muuta kuin hommiin, niin tästä se lähtee.